Kisasuunnitelma. Tässähän niinku karhunkierros on ihan kohta. Ja joo, itse ajelen huomenna Rukalle ja sitten toivon, että ehdin heittää kamat tai no viemään niinku palauttaa dropparit, ettei niitä tarvitse kisa-aamuna lähteä sinne viemään tai mitään. Joo, no siellä on tänään vissiin vähän satanut lunta ja tämmöistä ollut märkää ja huomennakin näköjään satellee vielä vähän lunta, mutta sittenhän ei sade loppu, ja sitten on plussaa, niin ne varmaan sulaa pois. Ja perjantai onkin sitten tämän ennustuksen mukaan tosi hyvä päivä. Ei muuta kuin shortsit jalka ja starttiin silloin kasilta ja sitten mennään. Lauantaina saattaa aamulla alkaa sitten satelee vettä. Ja aika pieniä määriä on mitä on luvattu, että saa nyt nähdä. Tuskin mitään ei mun mielestä näitä ollenkaan pahalta. Ja ainahan siellä jossain on lunta ja märkää, että en mä usko, että kuivin jaloin läpi tullaan pääsee, että varmaan joutuu vähän sukkiin vaihtaa jalkoit taas huoltelee. Mut joo. No keli on mitä on, ei siihen voi vaikuttaa ja varmaan nämäkin voi tässä vielä muuttua, mutta eipä siitä sen enempää. No ihan ok, en valita. Voin valittaakin, mutta nyt en valita. Olipa outo. No joo, mutta sitten voitaisiin katsoa vaikka ne varustukset. Varusteet, eli pakolliset varusteet. Nämä nyt on aina nämä samat. Näissä ei ole mitään. Onkohan toi tullut pakolliseksi toi otsalampu? Olikohan viime vuonna tai aikaisemmin, en muista. Mutta kuitenkin joo, niin nyt tulee kaikilla samanlaiset suunnilleen. Ja sen lisäksi sitten mitä on jotain spesiaalvarusteita, niin no itse otan varmaan sauvat, tai no otan mutta en mä tiedä, mä luulen, että mä käytän niistä sen alun, sitten mä laitan pussiin, ja sitten kun tarvii taas, niin sitten mä otan takas. Silleen, mä en tykkää juosta sauvojenkaan, niin jos sitten kun menee kävelyksi, niin mä otan ne kävelyksi. Ja sitten niihin alun kiipeilyihin, niissä mä käytän niitä ja varmaan myös lopun kiipeilyssä totta kai. Joo, no sitten kun on märkää, niin sittenhän mulla on dropparissa niin pakollisena, omasta mielestä pakollisena, niin mulla on sitten jalkapyyhe ja savetta ja sitä varten niin jalkapyyhe, että jos on niin jalat märät, niin saa kuivattua sillä pyyhkeellä ja sitten savetilla niin putsattua aika hyvin sitten puhtaaksi jalat ja sitten voi laittaa uutta teippiä tai lastaria tai mitä onkaan siinä, niin olen todennut hyväksi ratkaisuksi ja molemmista droppareista ja sama setti. Ja jos ei tarvitse mitään tehdä, niin sitten ei tehdä, mutta ei sen siellä haittaakaan siellä päkissä se pieni sellainen ton kokoinen niin käsipyyhe vaan. Käytän nimeä jalkapyyhe, oppinut podcast-vetäjältä juosten kahville ihmiseltä. Kannattaa kuunnella juosten kahville, jos et ole kuunnellut. Ja sitten, mitäs muuta? No mun ehdoton suosikkivarasti, mitä mä etin tänään koko päivän, on se numerolapulle sellainen vyö. Joo, se on niin mulle ihan ehdoton, että se on niin kätevä, kun se on sellainen tosi pieni sellainen pikkuvyö. Sitten se numerolappu on siinä, niin sit se ei missään kiinni, niin sit jos sä vaihdat jotain tavaraa, niin se on aina siinä sut löysässä vyössä siinä ja se ei häiritse yhtään. Koska jos se on joskus silloin, kun oli jossain ekoiskapoissa, kun oli tyyli näillä, mitä ne on niillä ei nuppineulla, vaan niillä jutuilla niin oli jossain sortsin lahkeessa, ja sitten kun oli jotain vaivaiskoivua jossain tunturissa, niin sitten sellainen saattoi repästä sen irti siinä, ja sitten se lähitettiin sitä lappua sieltä, niin se se on tosi hyvä. Joo. Niinpä. No se siitä vyöstä.
No, kisahan luultavasti menee sillä lailla, että alussa mennään niin siinä jonossa ja jokainen vähän etsii omaa vauhtia siinä alkujonossa, kun mennään, niin sitten siinä tulee aina niitä samoja vitsejä kuunneltua, mutta joo. Mutta konttaisen jälkeen sitten, kun siinä on se eka huolto, niin sitten varmaan pääsee aika lailla vetää sitä omaa vauhtia, että viimeistään aika tärkeä päästä vetää sitä omaa vauhtia, ettei mene niin kuin liian kovaa, taikka sitten liian hiljaakin. Siinä on se, että jos vetää liian hiljaa pitkään, niin sit se saattaa jäädä vähän päälle se liian hiljainen vauhti. Ja sitten kun siitä koittaa nostaa, niin sitten se ei enää tunnukaan kivalta niin helpolta. Joo. No, sittenhän on noin energiat, joo. No, mulla on perus, että mä oon laskenut, että minimi 60 grammaa hiilareita per tunti pitäisi painaa. Ja mulla on niitä jolloksia ja sitten sitä nostin korkeaenergistä hupijuomaa. Ja sitten tosiaan, no mä oon laskenut suunnilleen, että paljon mulla on niin kuin viime vuoden aikojen mukaan niin kuin sitä energiaa, niin kuin noita kahta, jolloksia ja sitten sitä energiajuomaa. Niin niitä on, niin kuin, se on niin kuin perusjuttu, että mä vedän niitä, niin mulla on niin kuin riittävästi, että yli 60 grammaa lähemmäs 70 per tunti. Mutta sen lisäksi totta kai, koska toi kisa on aina niin kuin omanlaisensa ja sieltä tulee kaiken maailman tapahtumia, mitä ei aina voi ennakoida, niin sitten mulla on pientä kaikenlaista muuta energiaa mukana, jolla mä voin sitten täydentää, että jos ei mulle vaikka urkkajuoma uppoo, niin sitten mä voin ottaa vettä ja vetää jotain karkkia tai suklaata tai mitä nyt onkaan jotain, että saa sitten kuitenkin jonkin verran energiaa. Ja lopussahan sitten se vauhti hyytyy ja ehkä se energian tarve ei ole välttämättä niin iso, jos se vauhti paljonkin hyytyy. Joo, ja sitten karhunkierroksellahan siellähän käydään 3 kertaa pääkäillä, kun Oulangassa käydään 2 kertaa, niin ei tarvitse kantaa hirveästi niillä väleillä niin kuin edes mukana. Et siinä on se aika helppo pätkä se, ja se on just siinä niin kuin aika vaikeassa ajassa, että saattaa, tai niin kuin kisan kannalta, että se on hyvä, että ne on siellä kohtaa, että ei ole alussa vähän olisi turha, jos se olisi nyt dropback-huoltoja mun mielestä. Niin kuin 83, kun se on heti eka se Oulanka. Niin se on vähän semmoinen, että että nyt jo tuli dropparihuolto, että mitäs tähän tyyliin varmaan paitaa pois, kun on saanut hien päälle, niin jättää droppari vaan paidat, mutta jatkaa matkaa. No joo, kuitenkin. Ja sitten mitähän vielä tästä jotain pitäisi sanoa. Joo, mä koitan lunttaa, mitä mä mietin, kun mä en jaksaisi kuvata tätä montaa kertaa niin kerralla purkkiin. No joo, sitten kuka tää oli? Tää tekee YouTubea, tää apua lunttaamatta. Niin Kalle Pahajoki, se oli tehnyt tosi hyviä videoita just ja ottanut ylös kaikki vedenpistepaikat ja itsehän vaikka tuolla on mennyt monta kertaa tuolla rukalla, niin en mä niitä tiedä, mutta niin kyllä mä Kallelta ne sitten pöllin, että otin itselle kanssa, että mistä siellä saa nostettua vettä ja joo. Niin ne on niin kuin, joo, ja sitten katkelin vielä kartasta läpi, että mistä noi löytyy tarkemmin, että itse asiassa tämän reitikin mä taisin kopsaa Kallelta. Mutta siis joo, sen kaverin videoita kannattaa katsoa, jos suomalainen tällainen polkujuoksu niin ultrameininki kiinnostaa. Että hän on tehnyt oikein hyviä videoita esimerkiksi energiasta ja harjoittelun määristä. Joo, niin. Joo, no just jos katsoo vaikka tätä profiiliikin niin tässä näin, niin voiko tätä nyt zoomaa jollain? Come on. No en voi. No mutta kuitenkin profiilihan täältä lähdetään ja sitten täällä on ja toi taitaa olla tuossa toi konttainen, niin toi mä luulen, että
nyt täällä on alhaalla, mun mielestä se oli ennen tätä nousua se huolto. Sitten lähdetään kiipeä tonne ylös. Sitten kun mä oon päässyt tonne ylös, niin siellä mä luultavasti heitän sauvat pussiin ja otan ne seuraavan kerran varmaan sitten silloin kun tarvii. Ei ole mitään juttua, mutta niin kuin sanoinko aikaisemmin, niin en tykkää sauvat kädessä juosta. Mutta joo. No ei tästä muuta. Ei muuta. Näillä mennään. Nähdään sitten maalissa tai viivalla. Moi.